Tänään haastattelussa Anton Eerola. Moi. Moi. Hattu temppu. Ei ihan kehno alkukautta ole ollut muuten sulta. No ihan hyvin on mennyt joo. Kerro jotain tipsistä. No, aika hyvin tips aloitti siihen peliin, mutta aika nopeasti saatiin käännettyä se maali ja sitten ekallakin puolella oltaisiin voitu jo johtaa peliä ja sitten tokallahan se kääntyi kokonaan meille. Joo, se kuuluu netinkin yli tässä selkäranka, kun napsahti tipsille, se kuuluu sohvalle asti, että nyt ei enää riitä. Sä oot tullut aika vahvasti mukaan meidän peliin ja kokoonpanoon. Miltä tuntuu? No hyvältä. Kyllähän se tarkoituskin näin oli, ainakin oma tavoitteena oli. Ja ihan hyvinhän se on sitten mennyt. Hyvä suunnitelma. Kyllä. Mediatiimiltä tuli kysymys, että miten Joensuusta saadaan sinun mielestä Kotkan tasoinen jalkapallokaupunki? No nyt pistit pahan kysymyksen. Niin me vähän arvelin. No, nostetaan jippu eikä ylöspäin ja saadaan sillä tavalla enemmän fanejakin paikalle ja näin. Eiköhän siitä lähde. No se on kyllä ehkä ihan ensimmäinen niin kuin askel, mikä pitää ottaa. Se oli hyvä vastaus keskinkertaiseen kysymykseen. No huomenna sitten NJS Nurmijärveltä tulee meille. Onko joukkueen sulle tuttu? No ei ole tuttu, mutta kyllä on vähän käyty jo läpi joukkuetta ja tänään vielä enemmän. Niin kyllä on hyvä joukkue ja hekin taistelee vielä siinä viiden parhaan joukosta pääsystä, että isoja pisteitä molemmille. On ehdottomasti, etenkin myös meille. Jippo NJS tosiaan 23.9. kello 16 lähtee Joensuun aina yhtä mahtavalla Mehtimäellä. Kyseessä virkkauspeli Taito Pohjois-Karjalla meillä ottelu kumppanina ja siellä oli jonkinnäköinen kerintäkisakin pojilla. Anton oli muuten voittaja joukkueessa siellä. Kyllä. Onko tullut harrastettua käsitöitä? No ei hirveämmin. Lippuja myynnissä, Karjalainen striimaa. Linkkiä lippukauppaan löytyy videon kuvauksesta. Ja kerro vielä kannattajille terveistä. No kiitos hyvästä kannatuksesta. Varsinkin hieno nähdä, että vieraspeleissäkin on porukkaa. Ja pidetään hyvä meininki huomenna. Oikein. Rednekseille pitää aina sanoa kiitos. Ne jaksaa tulla. Hyvä Redneks. Kiitos.